Lähtövuoro on numero 7, Sami Saari, ja Helsingin ja kolmas näytö. Ensimmäisenä ja ajamaan tuota teidän 2,2 osuuspankki rallisprint palkintojen jakoa ja aloitetaan sen autojen puolelta. Palkinnot jakaa kilpailusihteeri Kati Muntola ja kilpailun tiedotuspäällikkö Timo Rinnekari. Aloitetaan luokkapalkittavista. Eli mennään tuonne luokkaa 2. Siellä voittaja tänään Mika Rantasalo Raision urheiluautoilijat Volkswagen Polo. Ja toinen Samuli Nevä Paimion urheilu.